Jumalan rauhaa teille kaikille ja aluksi en esitellyt itseäni, kun tämä on paljon vielä näitä sellaisia, jotka on jo aikaisemmin ehkä käynyt, niin Niemen Oskari on nimiä tästä Kankaan päästä ollaan kotosi. Ja kiitos Jumalalle, saanut 5 vuotta olla uskon tiellä ja silloin tuli puolustusvoimien sotilaasta, tuli Jumalan sotilas. Ja kiitän siitä Jumalaa, että tänä päivänä saan olla uskossa. Tuosta kun tuo Päivi jakoi näitä lappuja, niin mun tuli heti yksi Raamatun paikka mieleen, mistä mä oon itse jäänyt kiinni muutaman kerran. Päivi pyysi, että tehdään tähän se lupaus, mikä täytetään. Niin kun kirjoitat sen ja rukoilet, niin kuin Päivi sanoi, että rukoile sen siihen kirjoitatte, niin Raamattu sanoo näin, että kun teet lupauksen Jumalalle, täytä se viivyttelemättä, sillä hän ei mielisty tyhmiin. Täytä siis, mitä lupaat. On parempi, että et lupaa, kuin että lupaa, etkä täytä. Niin muistetaan se, että kun luvataan Jumalalle, ja se on varmasti tärkeä asia, että me tehdään sitä lähimmäistyötä, niin kuin Päivi sanoi, mutta siitä tulee ilkeä olo, kun huomaa, että ei sitä ole tehnytkään, niin mä oon itse muutaman kerran jäänyt, mutta kiitos Jumalalle, on saanut korjata sen asian. Raamatun paikka, mikä oli sydämellä tätä päivää varten, on sellainen kuin toinen kirje korintolaisille ja 4. luku ja jae 13. Koska meillä on sama uskon henki, niin kuin on kirjoitettu, minä uskon ja siksi puhun, niin mekin uskomme ja sen tähden myös puhumme. Eli minä uskon ja siksi puhun. Sen takia saa olla täällä nyt Jumalan armosta ja puhua, koska oikeasti uskon. Mä uskon siihen, että niin kuin Deborah tässä todisti, että Jeesus Kristus on tuolla taivaasta ja se on kuollut meidän jokaisen puolesta. Ja uskon siihen, että on saanut syntini tänä päivänä anteeksi. Ja sen takia mä puhun, koska mä uskon siihen. Kirjoitin tänne pitkät tarinat, että mitä mä kirjoittan tai tätä kertoisin kaikkia, kuinka mä oon tullut uskoon ja näin. Pistetään kirjat kiinni. Meni vähän uusiksi tuossa nuo puheet. Sen verran voin sanoa, että en oo uskovan kodin lapsi, eli mulla isä ja äiti ei ole ollut uskossa, eikä sukulaisetkaan ollut uskossa. Mutta on ollut kuitenkin hyvä koti. Siellä on isä ja äiti ollut ja voin sanoa, että ne on pitänyt minusta huolta ja on ollut hyvä koti, mutta ei ollut uskolla koti. Mummu opetti mulle iltarukouksen, kun olin pieni poika ja se oli tämä levolle lasken luojani ja niin eteenpäin. Sitä kuitenkin jostain syystä rukoilin aina iltaisin, mutta ei sillä mikään merkitystä oli ollut. Se oli sellainen tapa, mutta sitä kuitenkin rukoilin. Mutta kiitos Jumalalle, noin 5 vuotta sitten siitä tuli totta siitä rukouksesta ja tänä päivänä sillä on merkityksensä. Meillä oli omassa perheessä monenmoisia taisteluja, oli isän sairautta ja tuli ongelmia vanhemman pojan kanssa, kun hän tuli lapsesta aikuiseksi ja näin. Ja kiitos Jumalalle, yhtenä yönä yksin kotona sain lopettaa sen taistelun vastaan, sitä tunnetta vastaan, kun tunsin sen, että Jumala kutsuu ja haluaisi omakseen, mutta en halunnut siinä nöyrtyä ja antaa elämääni, mutta yhtenä yönä laitoin kädet ristiin ja sain sanoa taivaan isälle sanat, että lopetan tämän taistelun ja haluan lähteä tälle taivastielle ja sillä tiellä on 5 vuotta kulkenut. Tässä puhuttiin näistä yksinäisistä jouluista Päivin kautta ja tuon laulun kautta. Haluan jakaa ensimmäisen joulun. Kun olin tullut uskoon, se oli lokakuussa, kun tulin uskoon ja isä sairasti vakavaa sairautta alssia ja hänellä oli toimintakyky jo mennyt, ei pystynyt puhumaan eikä näin. Mutta se oli mun ensimmäinen rukous oli se, että kun tulee ensimmäinen joulu, että isällä olisi vointia sen verran, että hän pääsisi meidän luokseen tuleen. Ja sitten rukoilin sitä, että hän kokisi ja äiti kokisi sen, että meidän talossa on jokin muuttunut. Ja se
Jumalan henki ja rauha saisi näkyä siellä talossa. Kolmas rukous oli hyvin yksinkertainen, että isä pystyi syömään jouluruokaa, koska se nielu oli mennyt sellaiseksi, ettei hän kunnolla pystynyt nielemään. Tuli se joulu ja rukousvastaus tuli siinä, että isä ja äiti pääsi meille tuleen. Se kunto oli sellainen, että he pääsivät tuleen. Ja kun he aukasivat sen meidän talon oven, tai minä sen aukasin, ja toivotin heille, että hyvää joulua, ja isä tulee sinne eteiseen, hän alkaa itkemään. Mitään muita sanoja ei siinä ollut, mutta se oli Jumalan henki, joka kosketti siinä hetkessä. Ja me itkettiin molemmat siinä. Ja siinä saatiin huomata se, että jotain oli tapahtunut siellä meidän korissa. Siellä oli isäntä vaihtunut. Ja tuli jouluruuan aika. Isä soi kaikki, söi kinkusta lähtien. Minä kiitin Jumalaa, että kiitos Jumalalle. Kuulit vajavaisen rukouksen. Ja siinä tuli ensimmäinen rukousvastaus. Voisin kertoa tässä pitkät tarinat moninaisista asioista, mutta en rupea niitä hirveästi tässä kertomaan, mutta kuin sen, että isä sai tulla uskoon ennen kuin hän lähti tästä ajasta. Hän ei suullaan pystynyt tunnustamaan, niin kuin sana sanoo, että tunnusta suullasi. Mutta isä nikkasi silmää, kun hänelle kysyttiin, että haluaako hänkin lähteä tälle taivastielle ja saada varmuuden siitä, että kun tämä ajallinen aika loppuu, pääsee taivaan kotiin, ja siihen isä vastasi nikkaamalla silmällä. Toinen rukousvastaus oli se mummu, joka opetti mulle sen iltarukouksen, että mummu tulisi uskoon vielä tässä ajassa. Ja 2 kuukautta ennen, kun mummu aika päättyi, tuli siitä rukousvastaus. Ja mummu sanoi, että kai se pakko on, kun kysyttiin, että haluaisiko mummu antaa elämänsä Jeesukselle. 95 vuotta mummu taisteli vastaan ja vastasi, että kai se pakko on. Jos täällä on joku sellainen, joka ei vielä ole tällä taivastiellä ja tuntuu semmoista taistelua, että niin älkää hyvät ihmiset odottako 95 vuotta. Sen voi sen vastauksen sanoa jo tänään. Ja voin omasta elämästäni sanoa, että tämä 5 vuotta, niin kuin tässä Päivikin sanoi, että elämä ei ole aina helppoa, kun isän sairauden vierellä oltiin ja siinä. Mutta Jumalalta sain valtavasti voimia, minä ja Helena saatiin olla isän tukena ja saatiin uskoa siihen, että vaikkakin se aika loppuu tässä ajassa, niin kuin Tuomo on monesti sanonut, että se ei ole hyvästi, vaan se on näkeminen. Amen. Ja se on sellainen valtava asia, ehkä me uskovaiset saadaan luottaa tänäkin päivänä. Ja niin kuin tässä laulettiin, niin päättänyt olen seurata Herraa. En palaa en. Ja olkoon se meidän jokaisen rukous, että pysytään tällä taivastiellä loppuun asti. Jumala teitä kaikkia siunatkoon ja toivotan teille kaikille oikein rauhallista joulun aikaa. Amen. Amen.